kohokohta viime keväänä, siis tämän matkan jälkeen, oli apiristeily. Siis mä olin esiintymässä. Ei. Se matikka on tosi vaikee. Apiristeily, se oli kokemus. Kuinka moni on ollut apiristeilyä? Käsi ylös nyt, loistava, ihana, että sä olit. Sitä mä odotinkin. Mikä sun nimi on? Tiina, ihana, sä oot tosi kaunis. Ole hyvä. Tiina, kun sä menit apiristeilylle, koska sä olit siellä? 11 vuotta. Paljon? 11 vuotta, okei. Ihanaa, että se tuli noin nopeasti se vastaus, koska Jyväskylässä kysyin tätä samaa asiaa. Niin se tyttö oli silleen... Odota hetkisen. 2007. Mitä? Ne. Tiina, kun sä menit sinne, niin mä uskon, että sä niinku ymmärsit sen pointin, mikä siinä apiristelyssä on pointti. Eli se, että ekan kerran sä olit niinku niin täysiä nainen kuin voi olla. Eikö? Sulla oli minihame, eikö ollut? Saappaat. Kuchiking. Joo, kato. Niin. Joo, mä näen sen. Niin, mulla on näin. Ja sulla on silleen. Saappaat ja meikki ihan viimeisen päälle oli tukka silleen. En tiedä minkä takia. Oma tuulikone mukana. Miksi on toi? Toimii helvetin huonosti mulla kyllä. Mä tein kulmakarvalla sama. Missähän mä menin? Ei mitään aavistusta. Niin, ja sitten kun sä menit sinne apiristelystä putkeen pitkin kävelit sinne laivaa, niin se niinku siellä se näkyy, että sä niinku kannoit ittees todellakin kaikki, sä tiedät, että sä oot hyvän näköinen ja mä en tiedä, miksi Tiina menee hidastetusti joka laivaan, mutta kaikki muut meni ohi silleen, hei Tiina. Mut sitten tullaan siihen, kun Tiina kävelee siellä, niin vähän liian pieni toppia. Ja parhaalta kaverilta kysytään, onko tää ok? Onko tää liian pieni? Ei, se on ihan ok. Shhh, älä sano kaikkea, älä sano kaikkea. Sitten tullaan siihen, Tiina menee kauniina edessä. Ja sitten tullaan siihen, mitä biologian opettajat kertoi meille jo ala-asteella. Eli jätkät tulee vähintään 2 vuotta jäljessä kaikessa tyttöjä. Ja varsinkin fyysisesti ja varsinkin kaikella muullakin tavalla. Ja siellä se näkyy. Jumalauta, miettikää kauniita naisia, niinku satoja kauniita naisia. Perässä on 3 jätkää, lipat vähän vinossa silleen, mulla on mopoauto. Se meni hermo, niin kuin teki minun huuton niille jätkille silleen, yrittäkää ees! Koska jokaisen silmissä on kuitenkin semmoinen tänään mä saan. Sitten kun lähtee sitä laivasta, niin se on vähän erilainen vaan silleen joskus mä saan. Niin kuin, se on ihan selkeä, mutta se ongelma niillä nuorilla on rap- ja hip-hop-kulttuuri. Se painaa meidän nuorisoa alas. Kattokaa niitä, jumalauta, 8 hupparia päällekkäin, kyllähän ne painaa hartioita. Joo. Jossain vaiheessa ne unohtaa, että missä se vyötärö oli. Täällä. Lippa vaan syvemmälle, sitä kuulimpi sä oot. Ja ongelma on se, että sitten kun Tiina löytää jonkun kauniin pojan kasvoiltaan, sä viet sen hyttiin, rupeat riisumaan sitä, otat 8 hupparia pois. Et se ei ole yhtään, mitä se sisällä on. Loppujen lopuksi sille sisällä on tän näköinen jätkä sille. Terve! Se on niin laiha, että se menee kotiin syömään, niin se laittaa itsensä tippaan. Karkkipäivänä se laittaa vaan tippapulloon mynttoni. Nyt on hyvää.
Vittu mopoautomiehet. Onko silläkin mopoauto? No älä vaan viittaa, jos on. Se on noloita, mitä on. Oikein mopoauto. Niinku. Mä kävin Seinäjoella mun kotikaupungissa, mistä mä oon kotoisin, Seinäjoella. Ja siellä mun vanhan yläasteen pihassa oli kaikki maailman mopoautot. Sitä mieltä mä oon. Siellä ne oli. Ei vittu, tehdäänkö näitä näin paljon? Niin, jossakin oli liekit. Kuka niitä tuunaa? Kuka on silleen, että nyt tää on cool? Ja sit hirveet poppivehkeet silleen, mutta toi kuuluu sisälle. Ulos kuuluu sana. Kun joka ikinen kate on silleen, lähden ihan justiin irti. Toisella pilluringillä niin ne on kaikki etsii siellä, toi on mun pala. Toi. Tässä on liekit, Jari, tää on sun. Mulla meni oikeesti niin hermo siellä, että mä keksin hyvän vittulutavan. Ja sori jätkät, mä käytän sen myös tänään, koska mä oon koko elämäni opetellut erilaisia ääniä tekemään. Niin kuin ihan mitä tahansa. Ja se vahvistaa kieltä koko ajan. Mulla on tosi vahva kieli. Jätkät menee ihan vakavaksi. Mä keksin tän siellä lavalla, mutta tytöt, miettikää oikeesti. Miten nopea kieli voi olla? Tiina ei pysty kattoo mua enää. Tiinan poikaystävä on tänään peilin ääressä silleen. Miten se teki sen? Tiina, tää on sulle. Onneksi tämä DVD nauhoitetaan, niin voidaan pätkästä tosta, koska muuta voi. Vittu miten nolo oikeesti.